on hauskoja jaettavia somessa. Tällä videolla mä näytän sulle, kuinka pystyt toteuttamaan oman kifin hyvin helposti. Nimeni on Sanna Döbert ja olen brändäys, stylisti ja digitaalinen suunnittelija. Mä julkaisen joka tiistai YouTubessa videon, missä mä jaan vinkkejä someen, markkinointiin, brändäämiseen, verkkosivuihin, kaikkeen mikä liittyy yrittäjän arkeen. Jos tahdot napata nämä vinkit itsellesi, niin tilaa mun kanavani. Kifi on eräänlainen pienoisanimaatio. Ja esimerkiksi Facebookissa ja WhatsAppissa näitä hyödynnetään paljon. Niitä käytetään emojien tilalla. Seuraavaksi näytän sinulle, kuinka pystyt toteuttamaan helposti tällaisen oman kifin Photoscapen avulla. Eli tällä videolla käytetään tällaista sovellusta kuin Photoscape. Ja tämä Photoscape on ilmainen ohjelma, jonka pystyy lataamaan osoitteesta photoscape.org. Ja tämä Photoscape on ohjelma grafiikan editointiin. Ja tämä on hyvin suosittu ilmaisvaihtoehto Photoshopille. Täällä pystyy hyvin paljon erilaisia toteutuksia tekemään, kuten esimerkiksi muokkaamaan kuvien kirkkautta, kontrastia, väritasapainoa, lisätä niihin puhekuplia, reunaviivoja, tehdä semmoisia taiteellisia suodattimia. Täällä pystyy lähes kaikkea tekemään. Mutta tällä videolla nyt keskitytään siihen, että kuinka täällä pystytään toteuttamaan se GIF-animaatio. Eli mä lähden klikkaamaan täältä GIF-animaatio. Ja tässä näkymässä me nähdään tätä vasemmalta ylhäältä nämä kansionäkymän. Eli tämä tuo näkyville sun tietokoneen kaikki kansiot, mikä helpottaa sitä, että sä pystyt täältä sitten valitsemaan ne kuvat, mitä sä haluat tähän GIFiin käyttää, ja raahata ne tänne. Ja ajan säästämiseksi mä oon jo tähän 5 kuvaa tuonut, jotka mä maalaan ja raahaan tähän keskelle. Niin kuin tässä lukee, että pudota kuvasi tähän. Tämä ohjelma tekee nyt automaattisesti jo tästä GIFin. Ja tätä GIFiä pystytään lähteä sitten muokkaamaan täältä oikeasta sarakkeesta. Eli täällä esimerkiksi lukee, että muuta aikaa. Nyt se on 0,5 sekuntia. Tämä vaihtuvuusaika, sitä pystytään muokata. Tähän voidaan lisätä erilaisia tehosteita. Esimerkiksi, että se liukuu ylös tai alas tai vasemmalle tai oikealle, tai sitten se voi olla häipyä mustaksi tai sitten valkoiseksi. Ja tässä tosiaan nyt on ilman sitä tehostetta. Sitten pystytään rajaamaan, että minkä kokoinen tämä on. Voidaan miettiä, mikä se taustaväri on tässä. Sitten täältä ylhäältä pystytään myös katselemaan, että miltä tämä näyttäisi verkossa tämä kiffi sitten. Tästä lisänapista sä pystyt lisäämään tänne valokuvia, ja sitten kun tämä on valmis, niin tallenna napista, niin tämä tallentaa tämän sun koneelle. Roskis löytyy täältä, sillä voit poistaa tämän. Sitten tässä on play ja stoppinappulat, että jos haluat pysäyttää tämän GIFin, niin sen voit tehdä tuosta. Täällä ylhäällä raahaamalla sä pystyt vaihtamaan näiden kuvien paikkaa, muuttaa miten haluat nämä GIFit toimimaan. Ja siinä se yksinkertaisuudessaan on, että miten sä Photoscapen avulla pystyt toteuttaa tällaisen GIFin. Kiitos kun katsoit videoni. Palataan seuraavalla videolla. Se on moikka!